Joo, tässä taas. Hieman on nyt alkanut uutisissa enemmänkin, nyt ihan virallisesti, että tämä luomuruoka kuormittaa ilmastoa enemmän kuin tavallinen. Eli tässähän on se viljelypinta-alan juttu, mitä on, no, kaikkihan se pystyy päättelemään. Kun maata viljellään ja käytetään ravinteita ja nykyaikaisia viljelymetodeja, niin tietenkin se tuottaa enemmän. Miettikääs, ja miten koneisto ja muu säästää ihmisissä. Mehän ollaan kehitetty maatalousyhteiskunnasta tällaiseen tietotekniseen yhteiskuntaan tai tietoyhteiskuntaan, niin kuin nykyisin puhutaan. 100 vuotta sitten iso osa ihmisistä työskenteli maanviljelyspuolella. Miksi? Miksikö ne työskenteli? Että ne sais ruokaa ja pysyisi hengissä. Nykyinen tehomaatalous ja miten on lähtenyt kehittymään. Esimerkiksi lannoitteet. Okei. Lannoitetaan ja silloin peltopinta-alasta tulee loistava sato. Pienellä alueella tehokkaat kasvit ja muita, ne kasvaa. Samoin eri kasvien on turkistettu jossain tapauksessa geenimanipuloitu tai muita. Koitetaan tehdä turvallisesti, ettei homma karkaa kasasta käsistä. Muutaman kerran on meinannut karata, onneksi joku tutkija oli tarkkana. Nykyään on aika tarkat säännöt. Ja siinä pyritään jalostamaan lajikkeita, jotka kestää esimerkiksi tauteja ja muita huonoja oloja. Sehän on loistava tilanne. Ne pystyy tarkkailemaan ja varmistaa, että ruoantuotanto säilyy. Samoin tietenkin eri maanviljelijät, hyvin koulutettuja, joillakin voi olla kokemus, sukupolvia voi olla niin kasvatettu siinä, että pystyy ruoan tuotantoon sille lihan ja kaikki maidon ja kaikki muuta vastaavaa. Että pystyy tajuamaan, millä tavalla maata pitää viljellä, miten se karjaa laidunnetaan siellä ja miten saadaan sitä ruokaa. Mutta se edellyttää tämän kehittyneen maatalouden. Tällainen korkea kulttuuri ja yhteiskunta lepää kehittyneen maatalouden varassa. Kaikkien on syötävä yksinkertaista. No, useimmat on vieraantunut jossain määrin siinä. Jos haluatte, niin kuin, että miten, jos joku haluaa lihansyönnin kieltää tai muuta, niin sehän on tyhmä. Mutta vie lihaa syövät ystäväsi visiitille teurasta. Voitaisiin maksaa sitä, en tiedä, onko se nyt ihan helppo, mutta vie ne sinne. Ja katso, miten se homma hoidetaan siitä eläimestä. Kaikkihan näkee hieno, tulee sellainen hieno kuva, että lehmiä lypsetään luonnonmukaisesti ja kaikkea muuta. Ja siellä, sehän olisi hieno. Mutta jos haluat estää, ettei muka lihansyönti olisi murhaa tai muuta, niin vie kaikki kaverit, no, jos pystytte, vie ne teurastumat, ne kattoo sen läpi. Kyllä se ehkä osaan niin kuin karkottaa, kun ne näkee, mitä se tapahtuu ja muuta. Osa ei välttämättä. Mutta kumminkin, tämä edellyttää hyvin kehittynyttä järjestelmää, että se pystyy varmistamaan, että kaikki menee hyvin, ei tule tauteja missään vaiheessa, ei ruokantuotantoa. Koko ajan me saadaan se varmistaa, että kauppaa tulee ruokaa. Se on aikamoinen saavutus. Ihmiskunnan historiasta tämä on melkein ennenkuulumatonta. Ja nykyaikanakin on ruoan saantavissa jossain tapauksessa ongelmia. No, maassa, jossa on vähän huonot olot ja huonot järjestelmät. No, mutta kumminkin. Ja luomutuotantohan on sellainen mielikuva. Ja kyllähän se onnistuu luonnonmukaisesti, ei käytetä mitään ylimääräisiä ravinteita tai muita. Koneita kylläkin käytetään ja muuta. Mutta ongelma on siinä, kun oli havaittu, että ilmastovaikutus, niin kuin tässä luomuherreneiden kanssa oli, mikä käytettiin tutkimuksen, että 50%. Toisin sanoen, se täytyy olla enemmän peltoa, että sä saat saman tuoton. Ja se on pois esimerkiksi metsämaasta tai muusta. Ja puhumattakaan kaupunkia tai muita mahdollisuuksia. No, käytetään sitä metsää tai niittyä, joka olisi niin kuin luonnonmukaisesti, jossa eläimet pystyisi elämään ja muita. Se on aina poissa. Ja se on se, mikä on siinä se tärkeä. Jos koko maailma siirtyisi luomutuotantoon, niin jos sanotaan vaikka, että on puolet ruoasta katoa, mitä ihmiskäyttöön tulee. Ja nyt ollaan hyvin lähellä sillä, että pystyykö ihmiskunta ruokkimaan itsensä kokonaisuudessa. Joissain maissa on ruoasta pula. No, ne on vähän sisäisesti vähän järjestelmä, vähän hajalla, niin ruoan jakelu ei toimi. Tai sitten niillä ei ole varaa ostaa sitä ruokaa. Toisin sanoen, jos pistettäisiin luomutuotanto, niin puolet ihmiskunnasta kuolisi nälkään. Miettii hetken tätä. Etupäässä niin tietysti ne, jotka kuolee nälkään, on ne köyhät ja ne, joilla ei ole läheistä pääsyä niin ruoantuotantojärjestelmään.
tai jotka on hyvin lähellä. Joissain tapauksessa ruoat tuodaan hyvin pitkästä matkasta. Osahan meidänkin ruokaa, mitä Amerikoista, Uudesta-Seelannista ja muita. Ja joissain tapauksessa on halvempaa kasvattaa siellä hyvissä paikoissa, joissa tuotanto ja ilmasto on tehostettua, jotka toimii. Ja sieltä raahata merirahtina se tänne. Joissain tapauksessa energia kuluu vähemmän. Ilmasto kuormittuu vähemmän jäänsä tapauksessa. No, se onkin vähän miten lasketaan se, mutta tällaisiakin on esitetty. Mutta ongelma on, niin kuin sanoin, kaikkihan haluaisi, että se olisi luomutuotantoa, niin kuin mielikuva. Lehmiä lypsetään käsin, okei, niin kuin sellainen rouva, mikä vanha maalaispuvussa niin kuin lypsää lehmä, näyttää siinä märehtiin vieressä ja on tyytyväisen näköinen. Joo, luonnollinen, joku tytär poimii niin kuin, kananmunia jostain luonnon, tai niin kuin kanat, jos se oli siellä, ja niin poispäin. Kuulostaa ihan luonnollista. Isäntä niin kuin kaataa poikien kanssa heinää tai viljaa niin kuin siinä ravinnoksia ja muita, miten sitten videoja ja muita. Tämähän on mielikuva. Se on mielikuva, että se olisi puhutaan. Todellisuudessa käsin lypsäminen on aika tehotonta. Siinä menee aikaa, tuntikausia. Huono asento, huono työasento, eikä sen lehmällekään nyt mikään hauska juttu ole. Tehotuotanto hienolla laitteesta pystyy nopeasti. Lehmä vaan seisoo siinä, että jossain tapauksessa menee robotille silloin, kun se itse haluaa. Silloin, kun se itse haluaa. Okei, nyt ajattelin, että nyt tuntuisi kivalta, että minä menen sinne robotti hoitaa. Kyllä se lehmä tajuaa sen, että tässä tapauksessa toimii hyvin. Puhumattakaan sitten se, minkälainen luonnonolosuhteet. 100 vuotta sitten lehmät lakkasivat lypsämästä siinä, mitä siinä keskitalvella, kun yleensä ruoka tuli niin vähälle, että ne meni umpeen ja muita, että ne pystyisi elämään kesää asti. Ei, tämä maa, Suomi, on elinkelvoton puolet vuodesta. Ja vaikka olisikin joku maa, jossa on ympäri kesä tai siedemittävä olon taudit, se pitää valvoa tällainen tehotuotanto, sitä pitää vahtia, ettei taudit yleistys. Ja silloin se pitää eristää esimerkiksi lehmätila, eli siipikarja, ja muut vasta hevoset, lihakarjat, ne kaikki on erillä, ettei tule sellaista vaikutussuhteista, että joku pöpö pomppaa pari kertaa jonnekin ja sitten siellä onkin muuttuu, mutatoituu vähän tehokkaammaksi kaveriksi. Ja tämä pitää estää. Samoin ne kaikki tehokanalit ja muuta. Jos sä haluat niin kuin hyvin tuotettuja asioita, että olisi turvallista, osta niitä, mutta joudut maksamaan siitä. Se on se tilanne, mikä siinä on. Ja luomutuotanto, no se maksaa, koska se viljelijän täytyy käyttää enemmän peltopinta-alaa, että se saisi saman sen. Jostain sen on saatava se kate. Jos se ei sitä saa, niin eihän se kannata. Sehän menee konkurssiin. Ja joissain tapauksessa Suomessa maksetaan maataloustukea, että pystyisi jonkinlainen omavaraisuus. Tämä onkin sitten väittelyaihe, onko se hyvä vai huono juttu. Itse ajattelin, että tietynlainen omavaraisuus on kiva, jos tapahtuu jotain yllättävää maailmalla. No, siitähän tapahtuu. Miettikääs vaikka, jotkut puhuu, että arabikevään sotku johtui siinä, kun Venäjällä oli huono sato, se kielsi viljan viennin, koska se pelkäsi, että kotimaassa kallistuva linja, vilja ja ruoka aiheuttaisi vallankumouksen Venäjällä. Okei, siellä säilyy vilja halpana. Arabimaissa, johon se olisi yleensä vienyt viljaa, niin kuin Syyriassa, siellä ei ollutkaan. Ja Egyptissä ruoan hinta niin kuin melkein 2-kertaista tai 50%, oliko sitä vielä enemmän. Niin totta kai hemmetissä kansa lähtee kadulle, kun sillä on nälkä. Ja se vielä pystyy siihen. Ja siitähän lähti sitten sotku, että siinä on paljon muitakin syitä, minkä takia lähtee. Mutta toisaalta sitä voi käyttää myös aseena. Kato Venezuelaa, siellähän ruoka. Jos sä oot hallinnon tukia, niin saat ruoan. Ja muussa tapauksessa ei. Ja nälkäinen kansa yleensä vaan kärsii ja kuolee. Mutta kumminkin. Luomutuotanto on ihan hyvä, ihan mukava, jos sä haluat. Osta ja maksa siitä. Ihan ok, käy. Mutta suurimmalla osalla maailman ihmisistä ei ole kykyä tai halua edes maksaa enemmän kuin se on pakko. Ja jos te näin käy, että luomutuotanto siirryttäisi puolet maailmasta, niin nähtyisi nälkää. Etupäässä ne, jotka on köyhiä ja joilla ei ole pääsyä lähelle sitä ruoantuotantoa. Ja maanviljelys ei ole ihan helppoa, varsinkin tällainen tehotuotanto. Siinä on paljon asioita. Mutta ehkä tämä tutkimus on nyt vihdoin alkanut mennä ihmisille etupäässä läpi. Et luomutuotanto on ihan kiva, mutta sitä ei voi tehdä isossa mittakaavassa, ellei ruohinta haluta, että se ampasee oikeasti niin kuin 2-3-kertaiseksi. No, vapaa markkina ratkaistukoon, miten tämä asia hoitaa. Tietenkin kannattaa aina vahtia eläinten hyvinvoiva. Hyvinvoiva eläin tuottaa parhaiten. Se kannattaa muistaa. Tässä tapauksessa
No sehän toimii siinä tapauksessa parhaiten. Raha toimii tässäkin ja vapaa markkina toimii kyllä tässäkin ratkaisuna. No, mutta kummin. Tässä kaikki. Jatko.